Radionovan aamun mainos. Mä oon, että siinä on oikein rytmi, fiilis, oikea artisti. Joo, teillä on jotain ideoita tuohon mainoksen musaan. Mä ajattelin, että mitä olisi joku reggae-musiikki. Et mun mielestä se olisi aika meitä. Joku hei, europoppia. Joo, mun mielestä europoppikin on hyvä, mutta että siihen pitäisi niinku yhdistää. Niinku siihen. Hyvä Minna, hyvä Minna. Mulla on teille kaikille jotain. Neumann. Tuo on noin iso. Titi. Rupeaa vetää. Titi. Au! Vai äänätkö sen Neumann?